Lahden Diakonia-säätiöllä avataan www-sivuilla nettihartaus. Tämä nettihartaus on nyt ensimmäinen ja tässä on tarkoitus antaa eväät koko kesää varten. Syksyllä kerran kuukaudessa tämä hartaus uusiutuu ja eri pitäjät sitä toteuttavat. Ensimmäisessä Johanneksen kirjeessä luetaan: rakkaat ystävät, rakastakaamme toisiamme, sillä rakkaus on Jumalasta. Siinä on rakkaus, ei siinä, että me olemme rakastaneet Jumalaa, vaan siinä, että hän on rakastanut meitä ja lähettänyt poikansa meidän syntiemme sovitukseksi. Rakkaat ystävät, kun Jumala on meitä näin rakastanut, tulee meidänkin rakastaa toisiamme. Meille ihmisille on tyypillistä ajatella, että kaikki on ansaittava. Me ajattelemme, että Jumalakin meitä palkitsee. Jeesus aikanaan kumosi tämän palkkioajatuksen. Hän kutsui luokseen avuttomia, epäonnistuneita, julkisyntisiä, langenneita, elämän menosta jollain tavalla syrjään jääneitä. Jumalan rakkaus näitä ihmisiä kohtaan oli tuhlailevaa, käsittämätöntä. Jumala haluaa tänäkin päivänä yhteyteensä niitä, joista kukaan ei välitä, jotka ovat epäonnistuneita. Tässä on kristinuskon sanoman ainutlaatuisuus. Tässä on evankeliumi tälle maailmalle, iloinen sanoma tälle maailmalle. Tätä Jumalan tuhlailevaa rakkautta kutsutaan armoksi. Tätä armosanaa on selitetty vaikkapa seuraavalla tavalla. A merkitsee ansaitsematonta, R rakkautta, M meidän ja O osaksemme. Eli ansaitsematonta rakkautta meidän osaksemme. Joutuu kysymään, miksi Jumala tällä tavalla tuhlaa rakkauttaan, armoaan. Hänelle ei ole yhtään toivotonta tapausta. Hän tahtoo kaikki yhteyteensä. Siksi hän tuhlaa armoansa. Mutta tämä armo ei varmasti kelpaa niille, jotka ovat itsensä tyytyväisiä ja luulevat täyttävänsä mitan. Paavo Ruotsalainen sanoi aikanaan: ei Jumala armahda sinua pyhyytesi tähden, vaan sinun pahuutesi tähden. Tässä on armo. Mutta aluksi lukemassani Johanneksen kirjeen kohdassa käskettiin meitä myös armahtamaan ja rakastamaan. Me voimme armahtaa itseämme. Joskus asetamme riman niin korkealle, ettei me enää jaksa hypätä yli. Uuvumme, voimamme loppuvat, masennumme. On hyvä muistaa, ettei meidän tarvitse osata ja voida kaikkea. Saamme armahtaa itseämme. Mutta tätä armoa ja rakkautta tarvitaan myös tässä maailmassa. Perheissä, työpaikoilla, yhteiskunnassa. Olisi hyvä, jos tämän kovan ja kylmän maailman keskellä eläisi armahdettuja ihmisiä, jotka osaisivat myös armahtaa itseään ja toinen toisiaan.